Keijolle opetetaan vähän englantia, niin Sampe keksitään aika hyvä tämmötteen niinku. Tuu, mitä se menee? Tämmötteen niinku ilmaisu. Tuu, sano. Tuu, tuu, vittu, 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 vittu. No niin, kokeillaas. Vittu. Vedät sen kokonaan sinne, mä editoin sen sitten. Okei. Okay. A lot better. Mm. Otan se eka vielä. Ensimmäinen kaveri uudeksi. You know. A lot better. Yeah, it's a motherfucking much better. You know? Näkyykö keiko tähtiä silmissä? Näkyy vaan. Se on ihan sinnäköinen. Tämä on deathcore miljonääri tähti. Joo. Yeah. Onko se D? Kyllä se D. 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 The utmost darkness. Jesus around! East has become. It has. Satan. It has become. Pitäis saada Abbat fiittaamaan toi. Mä oon toi yksään. Yeah. Featuring Abbat from Immortal. Meillä on myös tässä uusi hitti kertsi. Saanpa pitää mieltä sä nyt tuot Keijosta sulla niinku oikeesti. Keijo on homo. Siinä vaiheessa kun sä oot tässä mielen tilassa, niin totta kai sun on pitkäkin huudot vedettävä sivuun. Totta kai. Vähän niinku Saanpa oli tässä meillä se niinku pääarkkitehti, mutta putine. Eikä tässä on niinku Saanpa yksin. Pitäis olla fail, mutta sen mielestä prää on paljon kovempi. Prää! Me lähdettiin mukaan tähän. Elikkä... Nyt on niin... Tahtia koko ajan. Pitää laskea koko ajan. Onko kova meininki? No, pitää nyt vähän vaatimattomasti siis sanoa, että kovempaa saa etsiä. Mut mikä se sellainen niinku oikeesti on? Homo. Ei oo homo. Kyllä nyt ihmiset ymmärtää, että prää on... Mun sun täytyy pitää vaihtaa biisin nimiin. Suffocation! Jätkä lukee meilejä samaan aikaan. Niin lukee. Saatana jäi kiinni. Täysillä mukana. Toi homo editoi aina niin kauan, että tässä ettei kirjoittaa 5 mailia. From this fucking shit. Yeah, the distance from that fucking shit in the middle is fine. Haittaaks olis, jos mä luulen, että laulee tällä siellä, jos haluat, niin ei tarvii ihan kauheasti maksaa muutamasta euroa, niin media voi tulla sisustaan sun kämpeen. Tää on hyvää tyyliä ja aika samalla ajatonta ja myös modernia. Tässä on paljon viivahteita. Tää on Atenkin Kreikasta on muun muassa. Kumman niin kuin voi visualisoida sillä tavalla, että se on tähän huoneen
huoneeseen kävelee sisään, niin jopa sokee ihminen, niin huomaa, että ei vittu, että kylläpä on, että nyt niinku viimeisen päälle on laittu seinä niinku koreaksi. En usko, että kellekään jää epäselväksi, että kuinka tyylitajus tää homma on. Siis tää on niinku tyylitaju, tää seinä. Kuva vähän punaista mattoa vielä, niin porukka tajuu, että se mätsää senkin kanssa. Välillä Keijo kuulostaa täältä. Ja aina ajoittain Keijo kuulostaa täältä. Elikkä siis täältä. Siis on uusi semmonen niinku taiteenlaji. Kukaan ei ole vielä tehnyt niinku death metal räppiä tai ainakaan mä en ole kuullut. Niin, mulla on tässä tämmönen oma versio. Voin soittaa tän niinku eka musiikin kanssa ja sitten niinku mitenkä se oikeesti tehdään. Niin. Late night lauluideointia. Pikku man, peking, lördinner. The face of the first guy! Ota resilaria. Ihan vitusti apua äijä se. Uudestaan käy. Eka uusiksi, jos ei kaikki. Mä sanoisin kyllä, että kaikki. Pitäisikö ottaa pikkusen eri äänetys? Vai se... Niin. On se vähän höntti, jos se tulee tuolla samalla. Kannattaa muistaa, mä vedän sinne leperi. Ja mä vedän... Abandon love! Hei, mä et toi kertsi. Niin millä tavalla? Mene sillä vaikka sun äänellä sitten, saatana. Nyt on hyvä. Jee, pari. Sä oot kyllä saanut paras. Nyt on ihan täydellistä. Ei, nyt on saatana. Ha ha ha!